Siellä sä oot. Me ollaan liian kaukana. Niin ollaan. En mä osaa ohjata tätä. Mä tuun lähemmäs. Tuu tuohon, mihin mä osaan ampua. Oh shit! Kohta osuu, kohta osuu. Ei osukaan. Mä menin justiin nyt. Hei Wilde, mitä sä? Mä oon jaukassa. Se menee V-stä ylöspäin ja S-stä alaspäin sitten. Ja sä menet koko ajan vaan kauan. Siinä on uusi helikopteri. Niin kun mä oon ihan... Mä joudun aina vaan kauemmaks. Mitä mä pääsen takaisin päin? Mäkin tuun ette ammu en, kun mäkään osallin tää yhtään se paremminkaan kuin Wildeen. Ammun ton lentokoneen. Joo, mä oon laskeutunut sen päälle, mut sitten mä tipuin vaan siitä. Miten tätä nyt siis ohjataan? Kerro mulle. S-stä alaspäin, V-stä ylöspäin ja hiiristä tähtää. Hei joo, mennään tampumaan poliiseja. Tohon lentokentälle. Jaka. En mä osaa. Mäkä osaan. Kyllä osaatte. Mä menen aina vaan ihan täysin väärään suuntaan. Menen juuri sinne, mihin mä en halua. On joku logiikkaongelma tässä ohjaamisessa. Es, mä saan yhden tähän itselleni. Pitäis vielä tappaa yksi poliisi, niin mä saisin vähän enemmän tähtiä. Hei, nyt mä ehkä opin. Eli mun ei tarvitse painaakaan tuota V-tä koko aikaa. V-tä? Niin. Niin, ei V-tä tarvii painaa kun kerran. Joo, no siinä on ollut mun ongelmani. Oot sä koko ajan painanut sitä? Joo. Ei, et oikeesti oo. Kyllä. Ai jama. V-stä menee eteenpäin mun logiikkani mukaan, mutta... V-stä se laittaa sen kameran. Eikö siis kaksoisveistä vai pienestä niin, veistä? Niin kaksoisveitä tarkoitan. Joo, ei sit tarvi. Mäkin osaan lentää nyt. Kiitti Wildem. Ei sulla ollut sama ongelma. Oh. Hyvä, loistavaa. Se menee kyllä alaspäin, jos sitä ei paina tietyn väliä. Joo. Eli se menee itsestään niinku eteenpäin siihen suuntaan, mihin juttu osoittaa. Niin. Wildemille olisi tällainen pikkuhelikopterikin nyt. Sillä on jo. Tässä on hyvät ohjukset. Wow! Kuka? Kaikki. Missä? Meidee! Tää on kyllä kiva. No niin, nyt Wildem oot kuollu. Mä liikutte niin nopeasti siellä. Olen maassa, törmäilen. Nyt sä hän räjähät. Au! Yes. Niin, mä oon sun varmaan niinku 30 panosta tossa noin. Missä mä oon? Haluatko, että mä tuun hakee sut? En. Okay. Mä oon täällä. Tuolla menee Janski. Okei. Okay. Eli tonne. Kyllä mä täältä sinne löydän. Ehkä. Kohta räjähtää. Mä vieläkään osaan lentää sitä. Joo, se on vaikeaa. Ei nyt mä mene johonkin ihan muualle. Juu, ei se. On vaan hetki, mä laitan valon mun huoneeseen. Täällä alkaa tulee pimeetä. Mä en tykkää pimeästä. Pimeä on ihan jees. Keskellä metsää. Noin. Au. Janski, missä sä oot? Hain snaipun. Oh shit. Tuolla menee Wildem moottorilla. Niin menee. Moi Janski. Täällä myös on täällä poliisiaseman katolla helikopteri. Te ootte nyt jossain siinä takapihalla. Meitä pommitetaan. Ei pahasti. Oho, oi. Oh. Mitä? Mun helikopteri meni ylös alasin tähän, kohta se räjähti. Tästähän jos vilkut. Miten se onnistuu? Tästä on nopeasti. Mennään lentokentälle, Wildem. Okei. Ei, ottakaa mut kyytiin, mä oon täällä ylhäällä. Mä hyppään alas. Tätä alas. Ottakaa hetki, mä hyppään tätä alas. Ottakaa, mä tuun sinne kyytiin. Mä varmaan kuolen tähän, niin ottakaa mut siitä uudestaan paikka. Enna kuollu. Hyvin vilkkuu. Ottakaa tää, mut mä oon täällä, mikä tää on?
oikealla. Ottakaa mut parkkipaikalta kyytiin. Älä, älä, älä. Tää viltee, tuli poliisi perään. Täydellistä. Näin, Ville, mä oon yksin takapenkillä, niin. Takapenkki on hyvä. Takapenkin pahis. Linkissä ehkä. Ota sä tosta tuon sniper, et totta, hyvä. Mä otin tuolta toisesta paikkaa. Ammutaan poliisit. Die. Pull over, this is a police. Never. Never. Jossain vaiheessa tätä iso helikopteria lennetään jonnekin sillä kaikki siinä sapkyytiin. Okei. Okay. Rampista. Joo, varokaa poliisia. Tai varo. Melkein törnättiin. Noi vilkut on hienon näköiset. Rampista. Ui. Siitä niin, nyt päästään hienosti. Siivelle osutaan. Yes. Joo! Hyvin meni. Meidän auto tuli alastomaksi. Se paljastelee itseään. Alaosaton. Tai... Tossa keskellä on toi iso helikopteri. Mennään siihen. Hei, tossa on toi. Toi Ron kohta. Sä ammut sitä, niin sit alkaa tulee tota tulta. Tiettyyn kohtaan, jos ammut koko ajan. Wow! Paikalla hetki. Aika hieno. Räjähtääkö se? Ei. En mä oo saanut koskaan, mä oon ampunut sitä singolea kaikille. Mennäänkö me tähän isoon helikopteriin? Mennään. Takaa. Jäskään jäsiin lähelle. Pysäydys. Kuka haluaa ohjata? En. Mä olen huono. No mä menen sitten. No niin, tulkaa kyytiin. Wildheim toiselle puolelle. Tai Jäski. Onko sinne pääseekään? Tungin jo. No niin, äkkiä nyt. Mä oon melkein kuollut. Mä oon niin kuollut. No, se meni. Ylös. Mä kuolin. Tässä on kovat nää konekivärit. Mä tullaan hakemaan sieltä jostain. Joo, tulkaa. Mä oon täällä parkkipaikalla. Joo. Oho. No niin, nyt lähtee. Kohta lähtee. No niin. Mua pelottaa. No niin, mä ollaan ihan siinä niin. Tervetuloa. Mä en tiedä sitten osaanko laskeutua tällä ihan hyvin, mutta kai tää onnistuu. Hyvin tää näyttää onnistuvaa vai mitä? Ihan hyvin. Kyytiin vaan. Älä nyt. Mä kuolen. Mä juoksen täältä. Jäi Thanos. Mä tuun eteen. Noniin. Iso tyttö. Mihin me mennään? Sit Arske sanoo ennen kuin hyppää ulos täältä meidän kohdepaikalla. Et mäkin osaa sitä. Kyllä te osaatte. Näette vaan, että kuljettaja ei enää oo. Tuolla eessäpäin näkyy hieno kaupunki. Mä tykkään tosta näin. Mennään maisema sinne. Maisema on hieno. Tää lentää tosi kovaa tää lentokone. Helikopteri. Mm-hmm. Vaikka tää ei oo semmosessa asennossa. Semmosessa nokkaa ylöspäin alaspäin. San Andreasissa. No niin, mä hyppään nyt pois. Ja moi moi. Nyt mä oon laskuvarjo ja nyt mä laitan savu. Jes, mulla on vihreä savu. Jee. Yeah. Kattokaa helikopteri. Mitä? Savun päälle. Missä te ootte? Täällä. Mistä pitää kattoo taakse? Sinne oranssin luo. V. Ah, V. Jaa. Ei, ei se oo. Mihin me lennetään nytte? Mä menin tänne. Tossa menee oranssi savu. Mä lähden seuraa sitä. Tuolla menee sininenkin. Tuli joku punainen auto. Ilma. Mä laskeudun poliisiauton päälle. En laskeutunut. Mä oon tässä ihan lähellä. Sitastaa. Ui ui, en törmää. Tää on ihan perseesti, kun tää spafnaa koko ajan Wildemilu. No mitä vikaa siinä? Mäkin kuolin. Siis mä luulin, että myös spafnataan lentokentällä, mutta ei sittenkään. Mennäänkö me tähän lentoon? Joo, mennään. Missä Janski? Missä Janski? Se... Tossa menee Janski. Hypätään! Jee! Mä yritän osua tohon nosturiin. Joo. Mä tuun myös. Tervetuloa. Ei mene liian alas.
Oho. Ei, mä menin siihen sivulle. Oi kakka. Ja seuraavaan. Tuonne nosturin pääsee kiipeämään kyllä. Joo, mennään sinne. Töönnetään joku sieltä alas. Missä te ootte? Mennään sinne nosturiin. Tuolla. Minä tulen. Moi. Terve. No niin, nyt tää kiipee nopeasti. Ding ding ding. Tää näyttää niin tyhmältä, kun tää kiipee nopeasti. Tuolta tulee Wildame Samun kanssa. Hei. Ampukaa se, ampukaa se. Ei. Onks Janski mun takana? Siellä tulee Janski. Ja siellä Wildame. Moi. Janski, sä näytät vaan hyppivä oudosti siellä. No niin, se näyttääkin. Mulla se vaan pomppii eteenpäin silleen. Just, ei se kiipeä se vaan. Mitä ihmettä, Janski? Kato, mullakin näyttää, että Wildame pomppii. Ei, tulkaa tänne tornin päähän. Mies nyt pois eestä siinä. No, kun sä oot niin hidas, niin... Ja sitten noista koloista tippuu, että älkää tippuko koloihin. Mene liian. Janski lähti. Joo. Ei se johtunut kenenkään, tai niinku... Kuka sitä no, hostaa? No pysyy, mä aika kauan... Joo, kyllä sä pääst. Hei, Wildren, toinen suunta. Täällä näin on hyvä hyppypaikka. Okei. Okay. Ei mene tätä lautaa pitkin tai tätä, sä tiput koloista. Joo. Hypätään heti. Homma. Friends! Ei mulla oo... Ei mulla! Voi hitsi. Toi oli kyllä hieno. Tantta tapetaan. Ei, täällä on hieno punainen auto. Mä otan sen itselleni. Kiitos. Mä haluun ton urheiluauton. Sä? Hui, onneksi mä pääsin noin ajan mun päältä. Hei, Janski Pinkkinen. Onko? Älä vie minun autoani, mies. Eikun nainen. Hei! Nyt mä oon täällä joku... Noniin. Tantan vieressä. Hei, mun ovi on tossa sun auto vieressä. Janski, mennään jonnekin. Ota auto. Joo. Menen tänne. Mä otan viininpunaisen auto. Mullakin on viininpunainen auto. Höh, miksei mulla oo? Ota siitä viininpunainen auto. Maastorin. Se ei ollu hieno. On se. Mä haluun hienon auton. Otat sen auton. Hienon auton haluan. Oh, tuolla on hieno auto. Tästä tötteröistä menee ikävästi. Noin, hyvin. Hieno auto, odota minua. Wait for me! No. Mennäänkö käymään baarissa? Tuossa oli sellainen. Okei. Okay. Joo, kohta. Pysäyttäkää tuo punainen auto. Mä ajan sitä vastaan. Ei se... Ota. Mä menen Wildame hakemaan paikkansa. Mä juoksen sen osuutti. Perässä. Se kääntyy oikealle. Joo, mä ajan. He tuli mua vastaan. Se on pysäytettynyt. Se. Kiitos. Ai. Justin kiilasin tähän Janski eteen. Tää on sama tantta, jolta mä äsken pöllin äskeisen auton. Jaa, se äkkiä pääs toiseen autoon. Toi tossa eessä, toi, niin se ei oo baari, se on semmonen ihme show, jos sinne pääsee sisälle. Eikä menkö se aika tyyli. Ei me sinne haluttu. Minne me halutaan? Näytä se baari. Täällä on baari, jos mä oikein muistan. Nyt mulla on poliisit perässä, joten baari-illassa tulee hieno. Mihin? Missä baari on? Kasin sen varmaankin. Au. Mä tervasin tolppaan, nyt mun nokka on lytys. Kato nyt savua, katoppa. Hei, pysähtykää. Kattokaa tätä. Joo, mä hukkasin sen baari. Kato, eikö se oo hieno savu? Ei se savua. Mulla näkyy sitten savua. Et sä mukana näe, että se savua? En. En oo pikkasen savua. Niin vähän se. Mene tänne. Laitetaan joku sunkin auto savuamaan. Ei. Joo. Mulla on hyvä auto, mistä saa savuttaa? Eikä. Tukitaan pakoputki. Varmaan savutaan sitä kohta itekin. Au. Tästä ei aina joskus pienenä talvella. No niin, nyt on hyvä. Ei. Just ohi. Paitsi että mä hipasin vähän sen. Hei, tuolla on uusi samanlainen auto kuin tää nyt. Mä menen hakemaan sen. Paitsi että tässä autossa on turbo ja täällä on joku nainen ajamassa. Ja tää on vähän tummempi. Tää on oikeesti semmonen viininpunainen. Onko se sama tantta ajamassa sielläkin? Ei, täällä oli joku nuori nainen. Mun autosta lähti nokkapelti. Pysäippä. Kato, täällä on turbo. Ja tää on nyt se viininpunainen. Turbo. Tässä on viininpunainen moottoripyörä. Menit sä siitä alas vai jatkot suoraan? Menin.
Minne? Alas. Joo, mä tuun pois, tää on tylsä paikka. Noniin, katoppa. Tässä on turvo ja tää on oikee viininpunainen. Tuu tänne vähän. Hienot valotkin. Se on aika hieno kyllä. Noin, täydellinen käännös. Mistä sä laitat valot päälle? Oosta. Pitkät menee päälle siitä. Oo. Sulla on varmaan rikkinen. Valot on paskana. Ui! Wildem, vie autos katsastukseen. Janski menee tuolla noin. Otetaan se kiinni. Törmätään siihen. Törmätään. Täältä tulee viininpunaisesta auto. Joo, siitä lähti toi... Ei mun... me osuta siihen. Noi. Tää ei mun auto. Hei, mun prätkä! Minun prätkä! Ei! No, mun prätkä. Mä otan se. Et ota. Au! Tää on hieno tää kone. Elä ammumaan nyt. Joo. Sori. Au! Tää on kyllä aika hieno värinen toi sun autossa. Au! Se sen yli. Mitä vie? Ei millään pahalla. Mä kulutan kumia täällä näin. Tää on kyllä hyvä ohjattavuus tässä autossa. Aja se yli! Yes. Mä tein hienon voltin siitä yli. Ja kuperti eikä mikäli. Au. Ei, hei, elä ammu sitä. Ajetaan vaan se yli. Ajaa. No, poliisisetä, auta minua. Elä nyt, auta Janski, minua, poliisisetä. Kato, hei Janski, työnnätkö mut ylös alasi? Ylös alasi. No niin, hyvä poliisisetä, tapahtui. Ei pysty.